Moi! Terveiset sinne ruudun toiselle puolelle ja tervetuloa uuden videon pariin. Onko tuttu kapistus? Sauvat? Harrastatko tunkkausta? Harrastatko sitä myös talvella? Tai sauvakävelyä talvella näissä näillä samoilla lekin sauvoilla, jotka menee näppärästi kasaan ja sitten ne saa näppärästi myös purettua. Ja ootko joskus harmitellut, että toi pää on talvella lumihangessa niin auttamattakin liian pieni? Eli se uppoo sinne hankeen ja siihen sauvaa ei saa kunnolla tuntumaa tai voimaa tai otetta. Miksi sitä nyt sanoskaan? Jos oot, niin nyt mulla on sulle täydellinen vinkki. Kattokaas mitä mulla on täällä. Mulla on tämmöiset ylimääräiset sauvanpätkät. Ja sitten mulla on tällaiset. Tää on sompa. Eli isommat sommat sauvoihin. Sieltä se tuli. Leki myy tällaista Winter Trail Running kittiä. Löytyy hyvin varustetuista marketeista. En nyt halua mainostaa mitään kauppaa tässä, mutta 25,90 näyttää maksaneen. Eli ei mikään mahdoton hinta. Aika pieni hinta siihen nähden tai verrattuna siihen, että lähtisit ostaa kokonaan uusia sauvoja talveksi. Eli sijoittamalla ton 26 euroa, niin sä pystyt käyttämään noita samoja sauvoja näppärästi kesällä ja talvella. Seuraavaksi katsotaan, miten nämä asennetaan noihin sauvoihin. Eli mitä pitää tehdä, onko tämä vaikea homma vai ei. Mä avasin ton muovipussin, mutta ne tuli siellä siis neljäsosassa. Kaksi sauvanpätkää ja kaksi sompaa. Niin aloitetaan vaikka siitä, että laitetaan tää sompa tähän sauvaan. Mä sen verran tsiigailin ja ehkä vähän kokeilinkin, niin tässä on siis kierteet, eli älkää yrittäkö työntää tätä väkisi. Mä laittakaa se ensin niin pitkälle kuin se menee ja sitten nätisti pyörittämällä, niin sieltä se hakee paikkansa. On muuten aika jäykkä. Tosi jäykkä. Aika pitkään saa pyöritellä, mutta sinne se, nyt se on perillä ja pohjassa. Sinne pysähtyy. Sitten vielä toinen. Noin. Nyt on molempiin sauvanpätkiin sommat laitettu paikalle. Menisi varmaan ne näinkin. Viimeiset metrit voi mennä näin kontata. Sitten seuraava askel. Niin näistä sauvoista pitää tietenkin ottaa siis tää viimeinen pätkä pois. Ja se miten se tapahtuu, niin tässä mustassa osassa on kierteet. Ja jos ei se lähde käsin, niin ota jakoavain tai vastaava ja pyöräytä vastapäivää. Ihan kuin korkkia avaisi. Kaikki on korkkia availla. Tämä näyttää olevan aika löysä. Pyöritään tosta auki. Täällä on joku jousi. Se näyttää tältä sisältä. Naru päättyy tuohon ja siellä on jousi. Eli nyt meillä on tää pätkä irti. Se jää nyt ylimääräiseksi ja menee varastoon. Sitten me otetaan tää talvisompa. Työnnetään tuo jousi ja naru tonne sisään. Ja pyöritetään varovasti tää kierteelle. Muoviset kierteet, niin saa olla aika tarkkaan, ettei ne mene rikki. Ja sitten ihan pieni varovainen kiristysjakoavain. Siinä on se ensimmäinen. Ja sittenhän tähän toiseen sauvaan sama juttu. Eli ensimmäisenä mä irrotan tästä tän normaalin. Noin. Se menee kans tonne toisen kaveriksi ja sitten otetaan tää toinen pätkä ja pyöritetään se varovasti paikalle, että se menee taatusti oikeille kierteille. Noin. Ja sit vielä ihan pieni varovainen kiristys. Nyt meillä on molemmissa sauvoissa
talvisommat. Vai mikä se oli? Oottakas mä lunttaa. Winter Trail Running Kit. Katsotaas toimiiks nää vielä. Se toimi. Sekin toimi. Nyt meillä on kuulkaa talvisauvat. Oho. Kelpaa lähteä tunkkaamaan ja vaikka sauva kävelemään, niin ei sauva tuppua hankeen. Aika jees. Eli tämmönen oli päivän niksinurkkaus. Älkää ostako turhaa kokonaan uusia varusteita, kun niihin löytyy varmasti varausia ja vaihtoehtoja. Se olkoon tämän videon ja tarinan opetus. Mutta ei mulla oikeastaan muuta tällä kertaa. Nyt ei lähetä videolla näitä testaamaan. Voi olla, että seuraavilla videoilla näitä kyllä käytän ja testaan. Eli jos haluatte nähdä, miten nämä toimii ihan käytännössä, niin muistakaa katsoa myös tulevia videoita. Mutta hei, jos jää jotain kysymyksiä, jätä kommentti. Jos tykkäsit, pistä peukaloa ylös. Jos haluat nähdä näitä videot jatkossakin, niin tilaa kanava. Ja ei muuta kuin seuraavaa kertaa ja seuraavaa videoa. Se on moro!